Saisi mennä juosta vähän lujempaa sinne päin. Hyvä. Sitten saisi pysähtyä sinnekin. Sitten saisi koittaa hypätä pari kertaa. Ja sitten voit kävellä tosi tasasta vauhtia takaisin. Kyllä jo, tää on sitä asiaa. Totta. Sitten vielä toi uu homma. Saatko sinun muu? Onko tätä kokeiltu? Ei oo, voit sitäkin kokeilla. Mitä te siihen veikkasitte, että palaako vaan? Joo. Ei, meistä siihen veteen. Ai veteen vaan, mutta ei saa sitten vedellä ja sähköllä oikeesti leikkiä. Laitit sinne vaan. Palaako? Ei pala. Sitten on vielä toi. Ja sitten puu.